Morjens ja tervetuloa kanavalle. Ostin tuommoisen tarpi 3x4 ja ajattelin vähän modata tätä. Normaalistihan mä käytän 3x3 mallin tarppia ja käytän sitä tällaisena, miten se nyt on, tuo A-mallina tai telttamallina, miten sitä nyt sanotaankaan. Mutta nyt oli ajatus, että tästä tekisin semmoisen mallin, mistä saisi vähän niin kuin semmoiset ovet siihen eteen, niin tuuli ei ottaisi niin pahasti, se olisi tuulisella kelillä parempi ja talvella pikkusen saattaisi olla lämpösempi. Ja katsotaanpas tämmönen aika nätti on tuo pussi, tuossa on kantolenkit ja kaikki ja poluesteriä ja 6x4-metriset köyvet on siellä, eli kiinnitysnarut ja 3000 milliä on tuo vesipiste tuossa tai tuo vesipylyväs, miksi sitä nyt sanotaan, ja 800 grammaa painaa. Laitetaanpas tuohon vaakaa. Mitä se vaaka näyttää? Vaaka näyttää 850 grammaa. Elikkä onkohan se tuo 800 grammaa sitten se laavukankaa paino ja sitten nämä muut hilippeet tuo se 50 grammaa siihen lisää. No, en tiedä. Katsotaanpas miten, mitä tää on syönyt tää paketti, niin heitänpä se tuohon lattialle. Tuommoisella narulla kiinnittää tuommoisella ja jaha. Ei tunnu olevan ainakaan mitään telttatikkuja täällä, että tässä pussissa. Katsotaanpas, mitä siitä nyt sitten löytyy. Elikkä täällä on tämmöiset narut ja sitten on nuo tommoset kiristysjutut. Tämmöset, nuo on varmaan ne. Näyttäisi olevan tässä mallissa, että tässä on tämmöiset renkaat, purjerenkaat ja sitten on tuommoinen lenkki tehty tuommoisesta. Eli nuo on niitä kiinnityspisteitä ja sitten on tuommoinen vahvike ommeltu tuohon nuin. Ja näitä lenksuja on näköjään 4 ja purjerenkaita on sitten näin ja tuollakin on vielä. Tässä sanoo tuosta kuvasta, ei siitä enää mitään, eikä tuostakaan. Joo, eli tämä on varmaan sillä, että tuo on se, joo, kun tuossa vie tuo sauma, niin se on se harjasauma tuossa ja näillä tulee sitten maahan kiinni tämä näin. Ja mulla olisi ajatus sillä, että mä tekisin näistä, että kun harja tullut tuonne ylös, niin tämä taittuisi vähän, siitä tulisi semmoinen ovi. Vaikea se on kyllä tässä nyt näyttää, mutta pitääpä sitten, kun tekee sen, niin katsoa, miten se on. Tänään voisi kyllä lähteä ihan paperilla suunnittelemaan tätä hommaa, että voisi jotenkin helpommin hahmottaa, kun tämän tekisi paperille. Ja
niin minkälainen tästä tulisi. Otetaanpas paperi ja kynät esille. Eli nyt jos ajatellaan, että tuo on tuo normitarppi, tällä lailla ja narut menee tuolta tästä maahan, niin tähän päätyyn tulisi sitten niin sanotusti tämmöiset ovet, eli tämmöiset vähän niin kuin kolomiot. Niin ne estäisi sitten tuon tuulen menemästä, tuuli kun menee täältä. Niin tästä ei tule semmoista tuulitunnelia, vaan se blokkautuu tähän. Ja se ei tarvii olla välttämättä molemmissa päissä, mutta totta kai sitä parempi tulisi ja suojaisempi, kun olisi molemmissa päissä. Ja mä ajattelin, että tuosta pystyisi ehkä tuosta 4 metrin laavusta, laavukankaasta tekemään sen molempiin päihin. Mä oon joskus pitänyt 3 metrin tarpissa, jos katsoo sitä sivusuunnassa. Sehän on normaalisti ihan sivusta, kun katsotaan, niin tällai. Mä oon joskus laittanut täältä näin, niin tuo kulma käännetään tuonne, niin se taittuu tuosta, kun tästä se menee puuhun kiinni sitten. Näin, niin tuo kulma taittuu. Tää tulee pikkusen sille, että se on täältä ylhäältä. On 3 metriä. Ja tää alapuoli on sitten kyllä lyhyempi ollut. Sen verran, mitä se tuolta taitetaan tonne, mutta tää on pikkusen, jos ajatelta riippumatto tulee tänne. Tänne alas, niin tää on pikkusen pieni ja nytten tästä 4 metrin laavukankaasta, niin tämän pystyisi saamaan niin kuin vähän isommaksi tämän. Tätä alettava nyt suunnittelemaan ja tutkimaan, mitoittelemaan, että mitenköhän se onnistuisi tehdä ja tehtävä paperista vähän tämmöistä mallia ensin ja siitähän se sitten lähtee kehittymään ja sitten otetaan sakset ja leikotaan tuota ja ompelukoneella viimeistellään. En tiedä, aika mielenkiintoinen projekti, mutta katsotaan mitä tulee. Ajattelisi tuota, niin siinä olisi 3 metriä laavukangas, mikä on telttamallina tai tuollaisena A-mallina. Ja sitten tuossa olisi se, että miten mä oon joskus kääntänyt tämän päädyn tänne, niin se tekee kyllä aika lailla tämmöisen, että se on viisto. Ja olisi se mukavamman näköinen ja enemmän olisi täällä pohjassa maata vasten. Olisi tilaa, jos tämä olisi suorempi. Ja nyt tuosta 4 metristä, niin
Kun mulle riittää kyllä tämä harjamitta, riittäisi 3 metriä, niin täältähän voisi lyhentää 0,5 metriä kummastakin päästä ja sitten kääntää nämä, niin se ei tulisi tämmöinen, vaan se olisi, pitäisi saada niin kuin lähemmäksi suorempaan tuo, mutta mitä katsonut noita, joskus ottanut valokuvia eri paikoissa, kun on leiriytynyt, niin kun katsoo niitä, niin tämä kulma on ollut lähes 90 astetta. Ja nyt jos ajatellaan 90 astetta, niin tämä on 150 pitkä ja tämä on 150 pitkä, kun 3 metriä laavukangasta, niin tämä mittahan on paljon pisempi. Ja nyt on, minkälainen siitä sitten, tuommoinenhan se normaalisti on, mutta paljonko sitä pitää sitten, tuo on jo kapone, tässä tämä. Kulma on paljon kapeampi ja se saisi olla kyllä tätä pohjaleveyttä siellä, että siellä pystyy tavaroita säilyttää ja tarvittaessa sitten liikkumaan paremmin, niin se saisi olla enemmän. Tässä suunnilleen tuo kulma näyttäisi olevan, että tässä se olisi joku, paljonko se nyt tekee tuolta. No jos ne olisi yhtä pitkät, jos tämä tulisi 150 tämä alaosa, niin silloinhan tämä kulma olisi 60 astetta. Ja jos ihanne olisi 90 astetta, niin mutta sehän tarkoittaa, että tuolta pitäisi sitten tuoda aika paljon, jos on 150 leveä. Mutta jotenkin tuntuisi, että ei se 150 olisi 60 asteen kulmalla, mutta 90 asteen kulmalla on piirrettävä. Hän näitä osaa, miten näitä osaa muuten, niin piirretäänpäs tuohon 90 asteen kulma. Ja täältä mitoitetaan, otetaan siitä nyt vaikka sitten 3 senttiä ottaisi tai 6 senttiä olisi 150. Otetaan tuolta samaa. 150, ja jos tämä olisi vaaterissa maata vasten, niin paljonko se tämä tekee? Silloin tekeehän se, se olisi tuossa 150. Sehän tekee aika paljon. Tämä tekee joku yli 2 metriä tuon. Niin, se olisi kyllä hyvä ollakin joku 2 metriä tuo, mutta se ei taida nyt. Pitääpä suunnitella tuosta, jos tuolta ottaisi. Mutta jos 4 metristä täältä ottaa vaikka metrin, niin molemmilta puolilta, niin silloinhan tähän jää vain 2 metriä tähän. Eli sekään ei ole kovin hyvä, jos tämä keskikohta tulisi liian pieneksi siinä, vähän niin kuin tässä, että se tulisi näin. Tähän pitää joku kompromissi tehdä, että olisiko tämä alaosa vaikka 2,5 metriä ja yläosa 3 metriä, se ei tulisi kovin paljon silloin puolelleen tuo lasku. Silloinhan satteetkin olisi, niin tämä ei tavallaan kastus niin pahasti sivusuunnassa vähän sen, mutta onpas mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen juttu. Mitenkä se onnistuu? Tämä korkeushan pitää olla kans jonkun verran, että siihen mahtuu se riippumatto. Riippumatto tulisi tähän näin, että se ei sitten
Ei se voi liian lyhyt olla tää korkeuskaan, että kovin matala. Pähkäiltävä vielä tässä. Tämä ei ollutkaan ihan niin yksinkertainen. Tuosta näköjään tätä helmaa pitää leikata. Jos se olisi näin. Mitäs se nyt tarkoittaisi? Tämä pitää olla tavallaan maata vasten suorassa. Ja... olisiko se tuohon? Laitanpa siihen teippi. Se on tuossa. Laitetaanpas tuolta ylimääräistä pois. Noin. Ja tuosta mitataan tuo kulma. Se olisi vähän vajaa 80. Tuohon voisi olla hyvää. Paljonko tuosta tulisi korkeutta? Paljon sitä nyt tulee? 2, 4, 6, 8. 120 tulisi tuosta korkeudeksi. Sehän varmaan riittää. Paljonko se tuossa on tuo korkeus? Tässä on, mä oon käyttänyt silleen, että yksi ruutu on 20 senttiä, niin 2, 4, 6, 8, 10, 12. Olisiko tuo likelle 140 sitten tuossa korkeus, 120, jos se olisi korkea, niin paljon se on 2, 4, 6, 8, 10. Ei se paljon heitä. 130 olisi tuossa, tässä voisi olla 120. Jos sen tekisi tälleen, miten mä saan sen leikattua suoraan? Tuolta ja... nyt ei mennyt ihan suoraan, mutta lähestulukko. Noin. Pikkusen se on sisäänpäin tämä. Tämä oli 85 senttiä otettu täältä helmasta pois ja tämä olisi otettu 0,5 metriä. Niin silloin tämä harjalle jäisi 3 metriä ja... tämmönen. Se on vähän alaspäin tuo, mutta tuo voisi olla hyvä. Se on vaan kokeiltava. Piirretään se ihan vielä paperille. Niin... miltä se niin kuin näyttäisi? Se oli... se on aavistuksen vajaa 80 tuo. Pistetään se tuohon ja... tuosta otetaan noin. Tänne piirretään viiva, niin paljonko se nyt tekee, jos... tuon 150 olisi tuohon ja sit siihen olisi... vajaa kolmannes. No se on pikkusen vajaa 2 metriä, olisi se... no se voisi ollakin hyvää vielä. Elikkä... tuo olisi alle 2 metriä, nämä olisi 1,5-metriset. Kyllähän tänne nyt luulisi mahtuvan. Sitten tuo korkeus, niin... metriä. Olisiko se likelle 120-130, sille välille se jäisi. Tuo korkeus. Ja jos ei ihan maata vasten laita, niin kyllähän tänne sitten varvikko mahtuu tänne. Ja... mutta antaahan tämä hyvän tuulensuojan tämä. Tälleen mä tajan sen tehdä. Ja tuossa nyt oli se 95 otettu täältä. Niin täältä piti leikata se kulma ja se näytti 2 ruutua tuosta. Tässä on se kulma, niin se olisi silloin 40 senttiä. Tuo käännetään tonne, niin 40 senttiä se olisi tosta katkaistas. Ja
tuonne 50 senttiä tuolta ja 2, 4, 6, 8 ja tuossa. Eli tästä leikattaisiin. No. Eipä olekaan helppo piirtää näin. Eli tuommoiset kulumat leikattaisiin pois, tuosta pois ja tuo pois, ja sitten se taitettaisiin tuota linjaa pitkin, niin siinä olisi oviaukko. Tällä se varmaan toimii. Eihän tuota auta kuin kokeilla, niin sitten se nähdään. Mitenköhän päin tämä nyt sitten on tässä? Joo, tuossa on se harja. Onkohan se muuten niin, että se harja on tuo, lasketaan tuosta, se on suunnilleen metriä, 2 metriä, 3 ja... Joo, harjassa menee tuommoinen vahvike, eli se on nämä kankaat neulottu yhteen tuosta ja... Täältä oli se, otettaisiin se 0,5 metriä. Kätevä, kun on semmoinen mahdottoman iso pöytä. Onnistuskohan se tuossa ruokapöydällä, kun ottais liinan pois, ja siinähän mä teen tämän. Kyllähän se on helpompi melkein tehdä, niin saa suorin selin tehdä, eikä tarvitse tuossa lattialla. Niin tuosta kumminkin pitäisi mitata se 0,5 metriä ja leikata sitten tuonne. Ja, joo. Siirretäänpäs vähän kalustoa toiseen suuntaan. Tuosta noin. Miten se vääntää tuon, jotain häikkää tässä on, mutta vettää tuo kangas jotenkin kurttuu tuossa. Eli täältä se 0,5 metriä, se olisi tuossa. Mille sen merkkaat? Kokeillaan, saako tuolla teipillä merkattavasti. Suunnilleen saataisiin mitoitus kohdalleen. 0,5 metriä olisi tuossa. Noin. Sitten oli... Täältä... Nyt pitää katsoa tarkasti, että lähtee oikeaan suuntaan. Elikkä... Tuosta... Oli, tästä oli 40 senttiä. Eli se olisi tuossa. Noin. Tuommoinen. Ja täältä oli 90 senttiä. Mä teen sen 85 senttiä. Kokeillaan semmoista. Tuossa. Näin. Eli tästähän olisi nyt sillä, että tästä pitäisi leikata tämmönen. Ja sitten
tänne pitäisi tehdä kiinnityspiste, joka tulisi maahan sitten. Eli tämä kulumalenkki tulisikin tähän. Ja tuolta tulisi sitten tämmöinen, joka leikattaisi. Eli tuosta otettaisiin tuommoinen osa pois. Ja tähän tulisi kiinnityspiste ja tämä kiinnittyisi tuonne toiselle puolelle samanlaiseen. Ja tästä tulisi sitten tavallaan se pysty, se korkeus. Mutta nyt sen pystyy kyllä tuosta mitata, paljonko se korkeus tulee olemaan. Kiristettä. Se on 120 tulisi korkea tästä. Eli jos se laittaisi ihan maata vasten, niin 120 korkealla olisi tuo harja, tuon mukaan. Sehän on nyt hyvää. Sehän saa olla semmoinen. Mitenköhän nämä saa leikata? Pitääkö se joku saumavara laittaa, kun tämäkin on taitettu ja sitten siihen niin kuin ommeltu tuo, eli se kestää tuo reuna, niin tämähän on varmaan joku tehtävä semmoinen taitos ja ommeltava se sitten. No. Tämähän on mielenkiintoinen homma. Voi hyvänä. Milläköhän mä sen saan? Mitäköhän tuon saisi piirrettyä tuollaisen? Mä vallankin, että se menee suoraan. Mitenköhän tää kestää, kun tää leikkaa? Mitenköhän se sitten, ettei se lähde repeämään? Sitten se nähdään. Tää tuntuu, että ei pysy yhtään paikallaan tämä. Yhtään ei pysy, niin kuin se vettää jotenkin tuonne. Teipata sen tuohon pöytään kiinni, niin siksi aikaa, kun sitä piirtelee. Mikä se silloin saa? Noin. Saa se suoraan. No, katsoppas, kun vieläkin vettää tuolta. Se painaa, kun se puttoo ohi tuosta pöydältä.
näin. Joo, siitähän se tulee hyvä. Piti hakea tuo keppi tuommoinen, että pystyy näin pitkään mitoittamaan. Tälle toiselle puolelle sama. No joo, se on tuo kangas nyt leikattu, niin aletaan ompeluhommiin ja katsotaan miten tuo onnistuu sitten. Joo, tää onkin mielenkiintoinen homma, eli siihen pitää ensin tuohon tehdä tuommoinen taitos ja ommella se siitä, niin se tulee vähän vahvempi tästä reunasta. Ja tää on taitettu kahteen kertaan tuo edelleen, eli tuohon pätkä ommella sitten tänne, tuonne ja tonne toiseen päähän samaa juttu. Sitten näihin kulmiin pitää tehdä joku vahvike, mutta en vielä tiedä miten sen tekisi, koska tässähän oli tässä edellisessä, tässä on tämmönen vahvike ja tää on siitä keskeltä ja tuo lenksu oli ja sitten tuo vahvike on sitten, niin se oli siitä 90 asteen kulmasta. Kyllä se tästä tulee, kun suunnittelee, niin tekee vaan, sillä se onnistuu yleensä. En tiedä, pystyisikö tää vanhaa jotenkin käyttämään sitten. Vanhaa vahviketta hyödyksi. Pitää suunnitella. Tämän voisi laittaa tähän näin, niin saisi vaan tuosta vahvikkeen ja sitten saisi tämän hyödynnettyä.
Noi. Vähän vahvikkeita kulumiin ja saa tuosta vetopisteen laitettua. Ompelukset on nyt ommeltu ja ei olisi enää kuule kun testausta vaille valaamis. Narut laittaisi tuohon paikalleen, niin siitähän se homma selviäisi. Yllättävän vaikea tämmönen liukaksi kangas tai tämä niin on ommella. Tahtoo vähän mennä vähän miten sattuu, mutta kyllä tää tästä. Kivahan se on aina testata, että erilaisia materiaaleja. Joo, saa nähdä vieläkö tuolla kerkiää tänä päivänä testaamaan tätä tuolla vai sitten se vasta näkee, että minkälainen siitä tuli. Palataanpa aiheeseen, kun ollaan tuolla ulkona sitten, niin mä voin näyttää vähän tätä, että minkä näköinen tästä tuli. No niin, nyt on viritetty tää tarppi tähän ja riippumatto on täällä sisällä. Ja nyt heti ensimmäisenä huomaan, että tähän kannattaisi laittaa toinen tuommoinen, vaikka tuosta saisi kiinni vielä nui. Sitten tästähän voisi laittaa narulla tänne maahan, mutta miten vaan. Kyllä tämä nyt jonkun verran sitten tuohon laittaa kiinni, niin saa tuota tuulen suojaa. Näin. 2,5 metriä on suunnilleen tämä alapuoli ja tämä yläpuolihan on se 3 metriä. Ja aika mukava tuli tästä. Yllättävän kova hommahan siinä oli tehdä tuota ja tämä ei loppupelissä haittaa, vaikka tämä menee pikkusen tuonne sisään, niin se ei niin paljon kastele tätä, eli kun sadeet tulee, niin tämä jää vähän vähemmälle sateelle. Me voitaisiin nyt katsoa tänne sisälle, että miltä tämä sisätila täällä näyttää. Otetaan tuo lieve tuosta eestä pois tuonne ja katsotaan, niin tänne kyllä mahtuu. Mahtuu vielä ihan mukavasti. Korkeutta on riittävästi. Elikkä toi riittää toi korkeus kyllä tähän. Joo. On se ihan selvä, että tällä hetkellä kun nämä on hyvin alhaalla tuolla maassa, niin eihän tässä hirveästi kokkailla ja tälleen. Mutta voihan ne totta kai nostaa ylös niin kuin normaalistikin tarpissa nostetaan. Mutta kyllä tämä niin kuin tällä hetkellä vaikuttaisi aika lupaavalta ja onnistuneelta jutulta. Mä laitoin tähän tämmöiset purjerenkaat näihin kulmiin, niin nää saa sitten tästä sitoa kiinni tai joku pikalukituskoukku pitää kehittää tähän. Ja sitten tähän voisi laittaa vielä toiset, niin sitten sen saisi tohon vielä kiinni. Tänne ylöshän kannattaa jättää väliä, että tämä mahtuu täältä, että se ei saa ihan olla semmonen, mutta kyllä mä uskon, että tää aika hyvin pelaa. Kyllä, ihan innolla odotan. Nyt mitä tuossa leikattiin näitä, tästä leikattiin se osa pois ja näistä kulmista otettiin pois, niin 100 grammaa putosi paino tältä laavukankaalta. Että en ole nyt ihan pelkkää tätä laavukangasta tai tarppikangasta punninnut, mutta kaiken kaikkiaan mitä oli niistä lähti pois siitä hukkamateriaalista. Niistähän voi jotain säilytyspussia tai jotain semmoista vielä ommella sitten. Ja mutta tämmönen aika mielenkiintoinen juttu tuli kyllä, että kyllä tämmönen kokeilu kannatti. Ja ehdottomasti uskon, että otan talviretkeilyyn käyttöön
Nytkin on jonkun verran kylmä täällä, että täällä on pakkasen puolella ilma ja tänä yönä en jää kyllä tähän nyt nukkumaan. Mutta oli ihan mukava kokeilla tätä. En muista sanoinko tuosta ompeluhommasta, mutta todella liukasta on tää kangas ommella. Ei ollut mikään helpoin homma, meni aika paljon aikaa, mutta nytpähän tiedän senkin. Tämmönen polyesteri, laavukangas tai tarppini, aika liukasta on ommella. Mutta mielenkiintoinen projekti. Voin kyllä suositella, että jos tämmöstä haluaa joku haaveilla ja tämmönen näin, niin ehdottomasti kannattaa tehdä. Mut ei mitään, ei tän kummempaa. Oikein mukava projekti ja mielestäni onnistuin tässä. Ja oikein paljon kiitoksia, kun olitte taas touhuissa mukana katsomassa ja seuraamassa, mitä tehdään ja touhutaan. Katsotaan taas, mitä ensi kerralla keksitään. Se on morjens!